Morjesta kaikille basement-läisille. Käydään nopeasti vähän läpi tulevaa sykliä. Nyt ollaan saatu tää aerobisen kapasiteetin jakso pakettiin. Muutama testi jäljellä ja sit se on siinä. Voimakautta olojakso hyvin samantyyppinen kuin viime vuonna. Pikkusen enemmän painotetaan vielä maksimivoimaa. Perustuu kaikkiin suuriin liikkeisiin, kyykyt, vetävät, työntävät, näin poispäin. Lauantaisin enemmän kuntopainotteinen reeni kautta sitten lokakuussa, kun alkaa openit, niin tullaan tekemään se open treeni aina lauantaisin. Tullut paljon kyselyitä siitä, että minkä takia tehdään silloin tällä samoja treenejä. Suurin syy siihen on se, kun halutaan, että meidän ohjelmointi on tavoitteellista ja treenit toimii teille mittareina sitä varten, että pystytään seuraamaan kehitystä. Jos me jatkuvasti mietitään uusia treenejä, halutaan, että kaikki olisi hauskaa ja kivaa, niin silloin tavoitteellisuus helposti katoaa. Mutta pyritään myös pitämään se mukana ja löytämään semmoinen kultainen keskitie näiden kahden välillä. Jos tulee lisää kysymyksiä ohjelmoinnista, treeneistä, uudesta tyypillistä, ottakaa yhteyttä koutseja, kun näette niitä treeneissä boksilla. Tai sitten multa ja Robinit suoraan. Hyvä, tsemppi reeneihin!